Lepo vain, alliluutnantti Virtanen. Päivän raporttimme mukaan 3 alkosta ovat saaneet surmansa alkuasukkaiden toimesta. Resurssien hankinta alkaakin olla jo vaikeaa. Jaha. Ja juuri samamme tiedon mukaan Planeetta 34 on tullut kapinallisten valtaamaksi. Pirun kapinalliset ovat nimenneet itsensä jo häviäjiksi. Mutta Virtanen, eikös sinun kotiplaneettasi ollut juuri 34? Älä tee mitään typerää, alliluutnantti Virtanen. Voit poistua. Kuuntele, Hartikainen! Mitä tää on, Hartikainen? Puhu, Virtanen. Joo. Kymmenen hyökätti. Tää on liian monta. Pärjää. Ei. You fool. It was I who did it.